Tupla V. Joo. Herätyskellot vaan soivat. Vihreä keltainen. Noniin. Nyt se on. Sitten pidetään pelistettä. Onnistuu. Onnistuu. No joo. Okei, se tuosta keskellä vähän enemmän. No. Ruokaa. Lähdettiin Lunan kanssa ulos ja eilen tuli striimattua pitkästä aikaa vähän pitempään ja tämmönen 5,5 tuntia. Sen jälkeen syötiin ja katsottiin Kotikatua. Se on semmoinen, moni varmaan tietää kyllä Kotikatu, mutta se on vanha sarja, mitä tuli joskus lapsenakin katsottua. Ja no älyttömän sarja. Harvoin vaan kun se tehtiin DVDlle vaan 3 kautta. 4 kautta. 3? Ja tänään olisi tarkoitus lähteä käymään kyläilemässä. Sitten varmaan jotain, en tiedä mitä, mutta sitten varmaan vaan ollaan ja huomenna olisi taas arkia, alkaisi työt. No niin, Luna taas tutkii kaikkea. Nämä aamulenkit ja iltalenkit semmoiset ja päivälenkit kaikki. Semmoiset pitää tutkia vähän, että uusia hajuja ja tommosia. Että ei meinaa niinku tehdä niitä tarpeita, minkä niitä ulos tultiin. No mitä Luna? Nyt me jumittiin taas tähän polulle. Mutta niin, en tiedä mitä päivät on tullessaan muuta kuin se, että käydään kyläilemässä ja vähän semmoista. Mutta katsellaan mitä päivät on tullessa. Niin ja sitä kun joskus mä oon sanonut, että en mä niin suomalaisesta sarjasta välitä. Mä katson enemmän noita ulkomaalaisia sarjoja ja tommosia. Mut sit kuitenkin niin Kotikatuja. Sitten niitä alkuperäisiä salkkareita ja sitten joskus lapsena, no tietysti lapsena jos katsottu siis Kotikatu ja sitten nuorempana salkkarit ja tommoset, silloin kun ne alkoi. Sitten oli semmoiset puhtaat valkeat lakanat. No on niitä varmaan kaikkia muitakin, mutta mitä nyt ei muista. Mutta sitten kun muistaa, että aina lapsena tuli katsottua, niin sitten on se, että ai niin, vois katsoa uudestaan. Nyt sitten katsotaan Kotikatua tossa ja on semmoista. Mitäs vissi tässä anteeksi. Niin. Vähän semmoista. Joo. Aikataulusta vähän jäljessä, mutta matka alkaa pian ja Luna on tuolla kopassa. Halo. Ota! Ota nyt, ei tää nyt toimi näin. Ota. Halo? Halo. Hei. Älä näe. Mun pitää Mikko putsaa autoa. Tässä saattaa vähän kuulua just niitä juttuja. Totta. Tiemekää.
Painapa. Suostuuko se tulee ylös? Ei toi hissi on rikki. Kiva. Kiva, kiva. Ai joo, se lähti. No niin. Yhden tämmösen kassin mukaan. Aina kun käy jossain, niin joku tunkee aina jotain. Mä en itse tiedä mitä täällä on. Miksi et tiedä? En mä tiedä kaikkea mitä täällä on. Ai, no kato mitä. Niin. Oho, täällä on Se on, hilloa. mut se on Mutta omenahillo. täällä on omenahilloa siis. No huijaushillo. Huijaushilloa. Sitten on sämpylöitä. Sämpylöitä on aina hyviä. Joo. Aha. Sitten on... Tää on vissiin Topmanin sipsiä. No se on auki. Eipä se olekaan, kun tää on ihan S-sipsiä. Kuulemma noja on liian suosia, niin ei tykännyt. Ja siis tää on just tää. No, kukaan meillä nyt ei juo kahvia. Mutta aina kun mun äiti tulee käymään, niin se juo kahvia. No sepä siinä onkin. Totta. Et niinku... Kahvia, sitä on hyvä olla. Meillä on tuolla kaapissa vissiin. Sitten on muumisuklaa. Patsein sininen suklaa. Niin siis mä sain sen mun aikaisena nimpparilahjana. Niin. Eli se on siis mun. Se ei ole edes mun. Annan sen tuonne kameran toiselle puolelle. Mut siinä oli niinku pussi, mikä on niinku saatu. Sitten tietysti kaupassa sen jälkeen. Niin sitten ostettiin maito, koska sitä menee toisen meistä puuroon ja sitten kaakao, jos sitä ei ois. Ihan makaronilaatikkoa. Ja niin tehdään makaronilaatikko, sitähän siihen menee, mutta ei koko. Ja sitten nämä on hyviä. Nämä on niitä ekstra vanukkaita. On muuten hyviä. Välillä on kiva ostaa näitä. Jep, ei niitä joka kerta ostaa, mutta niitä on välillä kiva ostaa. Sitten koska meillä on 2 tämmöistä karvasta lasta. Ja toisella niistä on aina herkut lopussa. Niin ostettiin nyt herkkuja 2 kappaletta. Tai siis 2 5 pakettia, mutta nämä on loppu kohta. No ei nyt onneksi tänään. Joo, mä tiedän, että sä kattelet kans. Sitten on mulle suklaata, joka on vähän eri laatua. Tää on Panda. Mut sekin on hyvä. Mutta tääkin on älyttömän hyvää. Tää on vähän halvempaa. Se riittää mulle. Sitten on leivän päälle 1 banaani. Koska banaanileivät best. Niin. Jos sitä on. Koska siis me ollaan nyt pitkään oltu ilman niinku tommosia nyt. Välillä on hyvä laittaa jotain muutakin sille leivän päälle kuin pelkkää voita. Mutta se on ihan hyvä silleenkin. Ei siinä ole mitään vikaa. Moni tekee silleen, että ne on ilman mitään. Niin, paitsi jos ihminen voi paahtaa kauniisti sunnuntai-aamuna leivää ja laittaa se hilloa päälle. Aivan totta, niin kuin tänään tehtiin. Mä en kyllä mitään kuvaa, mutta tänään oli mansikkahilloa. Sitten, koska halvennuksessa, niin 2 päkkiä pepemakea. Ei tule kauhean usein ostettua. Koska tää on 4 euroa nykyään, on tää 2 päkkiä, mutta heti jos on pienikin alennus, tarvitse 4 euroa maksaa, niin... Toi oli nyt 3 euroa 25 senttiä. Niin. Mutta mä muistan sen ajan, kun se oli 2,99. Niin minäkin. Ja sitten... Vieläkö siellä oli jotain? On. Täällä on No nyt se ei ole siinä nokan edessä. Sitten on Ai niin, mä unohdin. henkilö, joka Rakastaa joulua. joulua ja tykkää kaikista tämmöistä pienistäkin söpöistä asioista. Ja tää oli alennuksessa. Halvennuksessa. Miinus 50%. No onhan tää kyllä aika söpö. Mut siis Tosi tärkeä. tämmönen pieni figuuri pingviini, jolla on kaulanliina. Tosi tärkeä. On. Se on. Ja sillä oikeesti taitaa olla takki päällä. Eihän sillä takki. Eikös ne ole näpylät? Ei kun sillä on kädessä jotain. Mä en tiedä mikä sillä on kädessä, mutta jotain sillä on kädessä.
Ei se sen takki ole. Sillä on semmoinen lyhty kädessä. Ai se on lyhkäs. Mut siinä oli taas ostosten esittelyä ja se oli semmoista. Ja päivä vaan jatkuu. Tai ilta. Niin, loppuilta sitten tehdään ruokaa. Ei nyt koko iltaa tehdä ruokaa. Koko ajan vaan pelkkää ruokaa. Mut siis olisi tarkoitus tehdä ruokaa. Mä ehkä todennäköisesti pelailen tuossa vielä hetken ja Sitten katsellaan uudestaan. sitten katsellaan uudestaan. Varmaan sitten loppuilta menee kotikadun parissa ja me ollaan kyllä jääty taas niinku siihen kotikatuun. Mutta me näemme sitten taas jossain vaiheessa. Heippa!